Moi kaikille! Nyt ollaan just tekemään mainit. Ollaan saatu talokin valmiiksi. Ja mä voin käydä näyttää sen. okei. Tuun sitten takas. Toivottavasti nyt löydettäis vähän ainakin 3 timanttia, että saatais Tomillakin. Käykää sit välittäkää, jos niin. Taustasta kuuluu vähän kirkuntaa. Onneksi ne yhdet tyypit meni pihaan. Niinpä. Tämmönen tää on. Hei, näytä katto. Näytä se. Oho, kultaa, jee! Nyt parvikot tällöin täällä. Ja siihen tulee enchantmentteja. No, tässä on tämä. Mousepöytä silleen. Tässä on vaan tämmönen pikku. Jee, niillä on se 6 kultaa. Tässä taas parveket tällä. No! Siihen tulee ikkunat siihen reikään. Seuraavaksi ehkä tehdään tämän videon jälkeen, kun ollaan upattu tää YouTubeen, niin tehdään BO-zombisista video. Hei, no niin, nyt ollaan Bedrockissa. Minä tulen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ei vittu, minusta. Meni lasku tää parseille. Perselle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vittu taas meni pieleen. Tässä hitaammin. Yksiksi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No niin, hei, tehdään tällaista 3. Miksi? No, kato nyt, katosta löytyy heti Ironi. Tolle, kato, löytyy 4. No, lähde toiseen suuntaan. Kato nyt, jos en olisi kaivannut 3, ei olisi löytynyt tätäkään. Helvetti, laita se tortsi takaisin. No! Hei, ai niin, minun on antaa sille tortsi. Pitää laittaa säästettä ylemmäs, koska muuten minä voi... Hei, ota 14 tortsia. Okay. Oltiin äsken salibänditurnauksessa. Saatiin pronssia siinä. Oli ihan kivaa. Taas löysin Ironin. Vittu, tätä löytyy paljon. Ei sit niin kaverinkaan, niin meillä on yli stäkki timublokkeja. Ollaan käytetty Fortunella vähän. Muuten katso, aina jos teette oman mainia, tehkää se mieluusti aavikolle. Aavikolta löytyy hyvin timantti. No niin, kattokaa nyt. Aavikolla. Me kaivettiin aavikolla. Tai no, aavikkoruoho. Heti löytyi timanttia. Noin, ei, et oo tosissas. 1 timantti. 2. 2 vaan, et oo tosissas. Kaivetaan vielä vähän ympäriltä. Ui. Peruspa kiinni, me kuvataan videota. No alkaa tulla. Kerro! Varmaan kumman lippis on puus. Missä? Puus. Minkälainen? Sattuu olemaan eikä. Onko se vihreä? On. Saatana, mitä te sinne sen heitä? No. Se vaan lipsahti, kun se itsestään vaan lensi. Uskon. Eetu, mie löydä täältä mitään. Läheks merisuuntaan? Ei kannata. Tonne. Älä nyt luovuttaa mihinkään niitä kuikalla. Aha. Että No ois paras hankkia. Niin. Ala vetää. Vittu, mä en pois.
tuli häirintä kyllä. Joka sattuu olemaan Sinun siskosi. ja sinun semmoinen, sanotaanko tyttöystävä. Olisiko kannattanut sitten kanssa? Ei ehkä. Mutta eeks? Et saa. Kiitos. Ole hyvä. Et saa. Ha! 4 timanttia. Kuka on löytänyt 9 timanttia maassa? Sano. Kuka? Mie. Et. No hei. Ha! Nyt Punakive. alkaa löytyy jopa. Varoitte sit tullaan vasta. Miekin löysi tuota punaista. Se on hyvä, kun siitä saa expaa. Jerksonen. Miksi mä laitan tohon blokkiin? Taas redstone up. No, ihan kiva. Nyt kun on 30 levua, niin mä luon timanttipikin. Hei, Tomi, nyt saadaan sun uiparo. Kyllä tonne. Oota, älä vielä. Mä tuun myös. Älä vielä. Et mennä mihinkään, persikö. Mene. Sieltä on löyty timanttia. Ja minä otan ne. Miksi vitusta sä näet Timua? Joko? Timua. Oho, älä kaiva enempää. Minä otan ne. Vittu, siinä voi olla laavaa. No minun kyykyssä. Ei mut oota, väistä. No kun sä saat aina kaiket Timua. Ei mut siihen saat ne sitten. Kato nyt, tulee laavaa. Onko toika se virhe? Ei tuu. Ei tuu. Hui jumala, paljon timaa. Minä otan ne. Kuuliks mä oikein nyt tuossa laavaa? Et ota niitä. En otaakaan. Vaan se tutkis niinku ympäristä. Joo. Täältä saattaa löytyä vielä enemmänkin. Katsotaan nyt Tomi. Ei kans sinun. Hei, tuolla on. Käyks minä hakee ton? Perkele. Mitä? Missä timanttia? Ota siihen vaan siitä. Joo. Kato, nyt mulla ei oo mitään varaa, jos mä tän otan tuosta. Ei, kun ne menee laavaan. Me otin sen jo. Sait sen. Joo. Hyvä. No otit sen jo. En saanut vielä. Hän jo ottaa ne. Niin. Tuohon. Nyt niin saan ottaa ne, eiks vaan? No Vielä pitää tarkistaa. Turpakin. No niin, nyt sä voit ottaa ne. Nyt no. Ai vittu, älä nyt vielä saada. Nyt no. Voi voi. Tomi ensimmäistä timanttia. Oota, se pitää tarkistaa, ettei siinä ole laavaa. Siihen saat tehdä. Ei ole. Ota. Lisää vielä! Ei ole laava. Ota, kaiva oikein se viereinen putki. Ja nyt. Noin, tuu nyt pois. Otan. Ei! Aina vähän. 5. Oi. Tomi ne kattiin mut. Nyt teet miekan sitten kotona. Ja pikaa. Mulla on. Niin, mutta timanttimiekan. Se on aina parempi. Tästä se lähtee. Koska tän lisää timanttia. Helvetti. Pikaaks se menee paskaksi. Teen uuden. No iron! Fuck. Purnu se. Haluat sen minut aironi aina, et pystykään tehdä.
Yhden. No niin. 6. One. Nyt ne häiriköt taas tulee. Ei kai. Kyllä vaan. Vittu. No niin, sinne mennä se kiippi. Mitä sä teet? Kävi sillä, että me saatiin se pois, niin siitä on toisessa puussa. Viskotteko te sitä tahalla? Ei kun me heitellään sitä, mutta sit se jää sinne puulle. Eli heitätte tahalla. Niin, ei kun me heitellään sitä pois, niin sit se jää sinne puulle. Puoltahalla. Mitä pari kertaa yritetty saa sinne puulle, mutta ei oo jäänyt. No niin. No niin. Se ei oo silti jäänyt. Silti. Eli Vittu, toteuttaa. ettei enää visko sitä. Kun mä saan sitä pois, niin mä voin viskasta. Mihin Jos puuhun? saatte, niin ette visko enää. Se on siellä missä sen puuman. No kyllä te sit saatte sieltä. Se on puuman. On vaan. Jaatoks. Mikäs ongelma meillä on? No ongelma heitellä mun lippistä. Mitä vähän näyttää?